Tultiin kertoa, että meillä on täällä alkamassa mielestus. Voit ottaa illan vapaaksi. Mä haluan säästää sen luonnon, mikä meillä on, koska se on mulle rakas. Jos se ekologinen kestävyys romahtaa, niin ei ole enää mitään. Älä ota liian suuria huolia, joita täytyy vaikuttaa. Mä teen sen verran, kun mä jaksan.